Terve! Hei, kiitti vielä implantisuunnittelu peruskurssille osallistuneille. Tässä videossa nyt nähdään Astra 4.2 implanttikruunun jäljennös ja sitten kruunun suuhun sovitus. Toimenpidehän on helppo, mutta tiettyihin seikkoihin kuuluu nyt kiinnittää huomiota. Tässä mä nyt poistan paranemisjatkeen ja katon, että fixtura sisäosa on siisti. Ja tietenkin iän on myös hyvin parantunut. Paroeksi huuhtelu, jos siellä sisällä jotain on, niin se saadaan nyt sitten pois. Tässä on nyt sitten 4.2 jäljennöstappi tai jäljennösjatke. Ja etunahan tietenkin nyt tässä on se, että ainoastaan tietyssä kohtaa tämä jäljennin loksahtaa paikalle ja sitten siitä vaan guidepinistä kiristämällä niin saadaan se asettuma paikalle tiukasti. Ja ruuvarilla mä vielä varmistan, että se on varmasti paikallaan. Naapurihampaiden kontaktipinnat tulee sitten olla siistit. Ja tässä mä hion näitä allemenoja pois. Nimenomaan tässä implanttikruunun sisäänsovitussuunnassa. Ja tällä tavalla vältytään näiltä mustilta kolmioilta, jotka suotta kerää ruokaa. Ja lopuksi totta kai hiottujen kohtien kiillotus tuolla keltaisella kiekolla. Nyt sitten vastapuria, jos on elongoitunut, niin se kuuluu myös totta kai hioa sitten pois. Yksittäisissä implanttikruunuissa tällainen tehdasvalmisteinen lusikko käy. Ja tässä mä merkkaan ton guidepinin kohdan ja freesarilla poraan pienen reijän siihen. Ja totta kai tämän jälkeen mä sovitan tämän vielä suuhun ja katon, että tuo guidepini ei nojaa tuohon lusikkaan. Tämän jälkeen hoitaja liimaa lusikan ja mä tarkistan tämän allemenot ja tarkistan tämän implantin asennon vielä, että se tulevan kruunun ruuviaukko tulee keskelle purupintaa. Perusteellinen kuivaus ja sitten Imbricum jäljennösaineella erityisesti nuo tulevat kontaktipisteet on tärkeää, että se täyttyy jäljennösaineella, niin vältytään noilta ilmakuupilta nimenomaan noissa kriittisissä kohdissa. Ja muutenkin hammaskaarelle keskelle purupinta jäljennösainetta, niin vältytään noilta kuplilta, jotka teknikko sitten muuten joutuu hiomaan kipsimallilta pois. Varovasti painetaan jäljennöslusikka paikalle ja sipastaa toi ylimääräinen jäljennösaine joko sormella tai peilillä pois. Sitten kovettumisen jälkeen aukaistaan tuo jäljennösjatke ja tarkistetaan sitten, että jäljennös on onnistunut, eli kontaktipisteet on tärkeät, että siellä ei ole kuplia. Katsotaan, että tuo jäljennin jatke on hyvin paikalla ja totta kai, että jäljennös on lusikassa kiinni. Vielä huuhtelu ja sitten vielä paranemisjatke paikalle. Ennen indeksin ruiskuttamista mä merkkaan nämä kontaktipisteet tällä foliolla joka puolella. Ja sitten sen jälkeen keltainen jetbite, tällainen määrä riittää. Ja ohjaan potilasta puree sitten yhteen. Kovettumisen jälkeen mä tarkistan, että noiden läpilyöntien läpi näkyy nuo merkkipaperin värit. Ja totta kai se, että tässä indeksissä näkyy nämä läpilyönnit molemmin puolin. Alginaattijäljennöstä ottaessa niin pieni sipasu purupinnalle, niin vältytään noilta ilmakuplilta noissa purupinnoilla. Tässä nähdään vielä nämä teknikolle lähetetyt valokuvat. Keskellä kruunua A3 ja kruunun kärkeä D2. On hyvin yleinen väri. Tässä nyt nähdään tässä tapauksessa teknikolle lähetetyt lisätiedot. Vastapuri on materiaali, mitä jatketta halutaan, halutaanko ruuvattava ja mikä väri. 2 viikkoa kestää tehdä. Atlantis jatke tyypillisesti bukkaalisesti on 0,5 milli ierajan alapuolella ja linguaalisesti ierajan yläpuolella. Tarkistetaan, että se on saumaton kunnossa ja
Ja muutenkin tuo ierain alapuolinen osa ei ole liian pullea. Taas katsotaan, että onko tuo fikstuura siisti. Ja sitten huuhtelu. Ja tämän jälkeen sovitetaan tuo implanttikruunu paikalle. Ja tässä tapauksessa mä huomaankin, että tuo kruunu ei menekään kunnolla paikalleen. Ja kyllä se potilas tuntee myös, että tuntuuko painetta. Tämän lisäksi kun mä kiristän tuon, niin mä huomaan, että kun se ottaa vastaan, niin sen jälkeen se kiristyy vielä kierros 2. Ja sitten mä huomaan vielä, että kontaktipisteet on liian tiukat ja potilaalta kysyttäessä niin osaa kyllä sanoa, että paine tuntuu. Nyt mä aukasen sen ruuvin, yritän poistaa kruunun, mutta tässä vaiheessa yleensä se onkin aika tiukasti siellä ja tämä auttaa, että käydään hammaslangalla kerran kontaktipinnat läpi ja sitten sen jälkeen tuolla tufferilla vielä poistetaan tuo kruunu. Nyt se kohta, mikä tässä korottaa, niin joko se on ien tai sitten kontaktipisteet ja kyllä se useimmiten on se, että joku kontaktipiste oli liian tiukka. Tuossa mä laitan purentafolion ton implanttikruunun oman hampaan väliin ja nähdään, että missä kohtaa se kontakti on liian voimakas tuossa omassa hampaassa. Hiomisen jälkeen mä sovitan sen paikallaan ton kruunun ja näyttää menevän hyvin. Ja nyt sitten totta kai kiillotus. Ja nyt on erittäin tärkeää, että katsotaan vielä, että tuo huudellaan fikstura, että siellä ei ole mitään poronsjätettä. Sitten kruunu paikalleen. Ja nyt taas sormi tiukkuuteen ja nyt se huomaa kyllä, että kun se ruuvi alkaa ottaa vastaan, niin sen jälkeen nyt alkaa kiristys. Ja nyt siitä oikeastaan enää puoli kierrosta. Ja silloin se onkin jo sormitiukkuudessa. Mä tarkistan vielä tässä kontaktit, että onko kaikki ok. Ja sitten sen jälkeen jo voi laittaa momenttiin. Ja yksittäinen kruunu 25 Newton-senttimetriä. Tämän jälkeen mä tarkistan purennan. Ja potilas tuntee jo, että missä se korottaa. Ja se onkin tuo vitosen palatinaali-kuspin kärki, joka nyt sitten ottaa vastaan. Ja sama sitten jatketaan ja tässä nyt huomataan, että se on nyt tuo 4 bukkaalikuspi, tuo distaaliosa, joka sitten kantaa. Ja sitten lopuksi purenta mustalla ja sitten sivuliikkeet punaisella tarkistetaan, että sivuliikkeessäkään ei korota. Nyt sitten lopuksi pelkästään hiottujen kohtien kiillotus riittää. Nyt sitten ruuviaukon huuhtelu, kuivaus ja sitten sen jälkeen superlon pallo ainoastaan siihen ruuvikantaan sisälle ja päälle klippi. Nyt sitten 2 viikon päästä tai 2-4 viikon päästä mä kutsun potilaan taas ja silloin mä otan alkukuvan, röntgenkuvan siis, teen alkumittauksen, taskumittauksen ja kirjaan nämä tiedot totta kai ylös. Ja lopullinen paikkaus yhdistelmämuovilla kontrollikäynnin yhteydessä. Eipä tässä muuta. Kiitti, moi.